Morjesta. Tänään olisi luvassa pitkästä aikaa vähän hifi-hommia, eli vahvistin testiä. Eli mä justiin hommasin tämmösen ihan uuden vahvistimen. Tässä mulla on vanha versio siitä. Eli tässä on Sound Digitalin 400.4 Evo 4.0. Eli tämä on nyt uusin malli. Tämä on tämmönen tosi pienen kokoinen nelikanavainen vahvisti. Siis tosi pieni. Eli tässä näkyy, tämä on Evo 2, eli tämä on niinku muutamaa vuotta vanhempi malli ja tämä on se 4, niin on tässä jonkun verran tullut jotakin muutosta tähän näin. Eli tämä on 2 kanavan malli, tai 2-kanavainen versio, tämä on 4-kanavainen, mutta tätäkin saa justiin 4-kanavaisena tätä vanhempaa, mutta mulla on tämä ollut diskanteille vaan tossa, niin sen takia mä otin sen 2 kanavan versio. Mutta tämä tosiaan on 4-kanavainen. Ja näistä lähtee tästä, tai no, tuosta nimestä voidaan päätellä jo, että näistä molemmista lähtee 400 wattia RMS-tehoa pihalle. Eli tää lukee, että 400 wattia 2 ohmiin lähtee tästä. Yhteensä, eli 4 kertaa 100 wattia. Ja tästä lähtee 2 kertaa 200 wattia. Kans tuohon 2 ohmiin. Niin, ja tää on 12,6 volttia ja sitten vähän enemmän 14,4 volttia. No tosiaan lähdetään näitä nyt testaamaan. Mä ajattelin ihan laittaa nämä passopäätteeksi. Ja kokeillaan, että onko luvussa eroa. Mitä? Näillä on justiin samat speksit periaatteessa. Eli mä tästä siltaan 2 kanavaa ja tästä mä otan toisen kanavan käyttöön. Ja sitten mä kytken tämän vielä, tämän uuden mallin, mun autoon diskanttipäätteeksi. Ja mä katson, että kuulostaako se yhtään paremmalta. Kun tässä on aina ollut se ongelma, että nuo diskantit tahtoo vähän vinkua. Kylmänä pahemmin kuin kuumana, mutta kuumiskin, niin siinä on semmonen ongelma ollut, että jos tässä olisi korjattu se. Mutta kattokaa nyt tätä koko eroa, eli tämäkin oli muista tosi pieni jo tämä on Evo 2. Ja muista tämäkin oli tosi pieni jo tämä näin. Mutta tämä on vielä niinku huomattavasti pienempi. Tämä. Oiskohan tämä joku 1/4 tai jotain pienempi. On tämä vähän korkeampi tää uusi, mutta muuten on hyvin huomattavastikin pienempi. Ja tässä on tämmöiset muovit on päistässä. Ne on nyt pois otettuna tästä vahvistimesta. Ja siihen tosiaan kuuluisi tämmöiset näihin päihin sitten tämmöiset koristeliistat, vai miten nyt voi sanoakaan. Näitä kun näin äkkiseltään katsotaan, niin ne on hyvin samanlaisia. Elikkä, no tässä on 4 kanavaa ja tässä on 2 kanavaa, niin sen takia tässä on enemmän näitä RCA sisääntuloja, mutta muuten ne on hyvin samat, eikä tässä on kaini ja sitten on tässä on molemmille omat kainit tietenkin sitten ja täällä on nämä suodot low pass, high pass ja sitten fulli on tuossa keskellä. Ja näissä on molemmat samat. Molemmissa samat ja näissä on 80 Hz se jakotaajuus. Eikä nämä on niinku, jos mietitään, että näiden perään pitäisi laittaa vaikka jotain mid-passoa, niin eihän sitä oikein tule mitään. Eli siellä on oikeastaan pakko olla joku jakosuotimet tai jotain sitten vielä välissä. Tai jotain semmoista. Mutta juu, näistä tämä ero näissä nyt on, kun mitä katsotaan tältä puolelta. Elikkäs tässä on nämä kaiutin kanavat. Tai
tää terminaali tässä näin, niin tässä on niin kuin 1- ja 2-kanavan plus ja miinus yhdistetty tähän yhteen paikkaan. Ja tämä varmaan niin kuin tuotti osalle ihmisistä justiin harmaita hiuksia tuo, kun ne ei ymmärtänyt, että se voisi kytkeä noinkin. Ja tässähän se niin kuin on laitettu näin, niin kuin miten normaalisti on, että nuo erikseen. Eikä täällä on miinus plus, miinus plus plus, miinus plus miinus. Ja tuo varmaan tuotti jollekin hankaluuksia justiin tuo homma, niin sen takia ne on päivittänyt sen näin, mutta eipä siinä muuta ihmeempää oikeastaan olekaan sitten. Onko tässä vähän tässä on vähän, terminaalin koko on vähän erilainen. Mutta ei tämmöiset vaadi niinku isoja kaiutin piuhoja tosiaan nämä, tai virtapiuhoja, kun nämä on kumminkin niin tehottomia 400 wattia, niin saa olla oikeastaan, kaiutin piuha saa olla ihan minkälaista oikeastaan vaan, ja virtapiuhakin saa olla aika ohkasta. No tosiaan tässä ei tosiaan ole sulaketta ollenkaan. Ja tässä vanhassa täällä on sulake. On 30 amperin sulake tuossa. Et se nyt on tuommoinen niinku eroavaisuus näiden välillä, mutta eipä tuo nyt mitään niinku käytännössä merkkaa, kun se on sulake kumminkin on siellä virtakaapelissa. Tässä näkyy näitä tehoja. Eikä nämä on niinku käytännössä täysin sama tehoset. Tämä on Evo 4 ja tämä on Evo 2. Eli täällä näkyy, että 4 kertaa 100 wattia 2 ohmiin ja on 2 kertaa 200 wattia 2 ohmiin. Eli molemmista lähtee 400 wattia. Ja sitten jos tämän siltaa, niin tämä on sillattuna 2 kertaa 200 wattia. Eikä täysin sama kuin tämä. Ja niin me lähdetään testaamaan tätä näin, että otan tästä 2 kanavaa käyttöön ja tästä vaan toisen kanavan. Niin saadaan samat tehot sitten passoilla ja katsotaan, että saadaan me lisää äänenpainetta tällä uudemmalla. Vähän kyllä jännittää, että onko niin pieni tämä, kattokaa ne vertaa mun käteen, niin tuo ihan älyttömän pieni, kun vertaa tähän vanhempaankin. Niin. Siis tämä menee ihan mihinkä vaan tämmönen vahvisti jo. Ja siis tämä ei paina mitään. Tämä painaa ehkä puolet tästä. Alle puolet mä veikkaisin. Tämä on niinku ilmaa ihan. No jännä. Jännä, kun näin pieneksi mennyt vahvistimet, ei millään voisi uskoa, että tästä voisi lähteä 400 wattia. RMS-tehoa. Mä ajattelin, että mä tämän laitan, tämän vahvistimen siihen mun uudempaan puntoon, mihinkä mä en halua laittaa yhtään lisää painoa, tai niin ylimääräistä painoa. Niin mä ajattelin tämän pistää sinne etupäälle vahvistimeksi. Koska ei ne soittimen tehot, ei vaan, jos haluaa kuulla niinku mun volumella, niin ei se vaan riitä kerta kaikkiaan se taso, äänen taso menee särölle niin herkästi kaiuttimet jo niin. Katsotaan, jos tämä korjaisi sen ongelman. Saa nähdä. Ja sen takia tämä just on 4-kanavainen. Ja tämä oli 2-kanavainen, kun tämä oli mulla diskanttipäätteenä vaan. Mutta juu, lähdetään vähän testailemaan. Tässä vieressä oli tämmöiset tornit, jos joku ihmetteli. Kiitokset vaan Supparisepolle aihiosta. Niin. Nämähän oli alun perin jokut, mikä näyttees oli. Farvedale. Tämmöset tornit, mihinkä mä vaihoin kaiuttimet. Ja tämähän oli refleksi, niin tässä oli refleksiputki tässä ennen. Niin mä tein näistä suletut ja 3 kaiuttimella tai 3 keskiäänellä ja sitten tähän oli diskantti sitten vielä. Tässä oli ennen 2 8-tuuman midia ja sitten diskantti. Ja tuossa oli refleksi. Tuossa oli kohta oli refleksi ja tuolla tuon palikan alla oli alun perin diskantti.
Juu, tämmöset tulee jossain vaiheessa käyttöön. Mä tuossa vähän testailin jo, niin ihan hyvin pelitti, mutta ei jää tänne, vaan ne tulee sitten muualle, mutta siitä sitten lisää myöhemmin. No joo, tuo on nyt tuo vanhempi sounddigitaali kytkettynä. Tuonne kuuluu tuon toisen sounddigitaali. Tuo on toinenkin tuo noin, niin se pitää pientä ääntä, niin sinne kuuluu, mutta ehkä tästä nyt kuuluu tää tuo vinkuna. En tiedä kuuluuko sinne. Tämä justiin pisti vahvistimen käyntiin ja kuuluu tämmönen vinkuna. En tiedä kuuluuko sinne, mutta semmonen pieni kuuluu noista diskanteista. Mutta ne on ihan älyttömän herkäkin kyllä nää diskantit, että kaikista herkiöt, mitkä mulla koskaan on ollut, niin sen takia näistä helposti kuuluu kaikkia häiriöitä. No tämä tässä kumminkin on ongelmana. Tämä on nyt ehkä puolet pienee tästä, kun tuo vahvisti lämpiää, mutta kylmää tää on näin pahimmillaan. Ei tuo käynyt haittaa, kun musiikki on päällä, niin ei sitä kuule ollenkaan. Mutta juu, vaihdetaan siihen toiseen vahvistimeen ja kokeillaan, että vinkuuko se samalla lailla. No nyt on vinkuna testis tämä toinen, uudempi. Ja voin sanoa kyllä suoraan heti, että tää ei vingu enää ollenkaan. En tiedä kuuletteko te sinne. Nyt kuuluu semmonen pieni kohina. Mutta ei tosiaan vingu enää ollenkaan, ei niinku korvi enää ollenkaan tuo. Ja nyt mä just ton pistin päälle, eikä tuo nyt ihan kylmä tuo vahvisti. Mä veikkaan, että tuo ääni tosta vielä pienenee. Elikkä niin kuin huomattava parannus. Siis tää ääni on ihan huomattavasti matalampia. Se on nyt niinku tommonen kohina. Tää ei oo enää niinku vinkuna. Ja tuo kohina muista on pienempi kyllä kuin mikä se vinkuna ääni on. Juu, ei ton enempää voi soittaa, kun tulee muuten heti tekijäoikeusvaatimusta. No, semmoista tämä nykyaika on. 8 sekuntia on maksimiaika, minkä voi soittaa enää. Mutta kyllä, parempi on ainakin tässä suhteessa tämä pikkunen uudempi vahvistin. Tässä olisi meidän passusetti äänenpainetestiä varten. Eli tässä on 4 10-tuumasta DD Audio Redlinea 60E. On tarkka malli näillä. Mutta joo, tässä oli 1 ohmin kytky, niin mä tein tähän vähän hazardin 4 ohmin kytky, mutta no, mitä pienestä. Eli siellä nyt on sarjaan kytkentä ja rinnan kytkentää vähän sekaisin, mutta ei se nyt niin justiinsa ole. Otetaan taas tämä tästä kiinni. Ja täällä meillä on vahvisti valmiina. Mä tuolta kainin säädin tappii. Vai onko se leveli näissä? Kainihan täällä on, joo. Ja fullille on tuo suoto. Mä tuolta pölläsin vaan RCA:n tähän näin, niin päästään testaan ja tuohon tuli noin kaiutinpiuhat. Eikä tästä testataan pelkästään toista kanavaa. Joo. Ja tässä me silataan 2 kanavaa tässä toisessa sitten, kun se on 4-kanavainen ja tää on 2-kanavainen. Eli päästään testaamaan niinku samoilla tehoilla. Mutta juu, mennään katsoa, että saanko me tuolla mitään lukemaa aikaiseksi. No joo, lähdetään testaa, että millaista lukemaa me tänään sitä saadaan. Kokeillaan se taajuus tästä nyt ekana. 20 Hz to 60 Hz sine sweep.
62 hertsiä. Kokeillaan tuolla vaan, että minkä verran saadaan lukua ja sitten vaihdetaan vahvistin tuonne ja verrataan niitä lukuja sitten keskenään. No joo, lähdetään testaamaan sitä lukemaa tästä seuraavaksi. Elikkä naksu kerralla mennään eteenpäin. Kokeillaan tässä samaa volumea vielä. 17 on nyt. 18. 19. 20. 134,47. Juu, semmoista tuli nyt tällä kertaa, elikkä kuulostaa säröltä jo tuo noin, elikkä 20 volume. Ja tuo 103,447. Elikkä lähdetään hakemaan toisella vahvistimella sitten seuraavaksi, kun mä saan sen toettua kytkettyä ensin. No niin, nyt olisi vahvistin vaihtunut sinne ja samat suorot, eli fullilla ja kaini on täysillä. Elikkä ei pitäisi olla mitään eroa säädöissä. Ja lähdetään nyt testaamaan, että mitä tämä sanoo. Onko parempi vai huonompi? Laittaa tuolta vaikka 15 volaan nyt ekaksi. Tuommoista lukemaan 15. Sitten nostetaan taso. Nyt on 16. 17. 18. 19. 20. Tästä ei varmaan nouse enää luku. Joo. Elikkä semmonen 2 desibeliä. Tämä oli tosiaan 20 volumella. Aikamoinen ero luvussa. Eikä voi kyllä sanoa että tää uusi vahvisti on selkeästi parempi. Niin kuin joka suhteessa. Luvullisestikin ja äänenlaadullisestikin. No, kumpi noista vahvistimista on parempi? No ehdottomasti tämä uudempi. Tää pienempi ja uudempi. Tuo on tehokkaampi ja siinä on pienemmät häiriöäänet aivan selvästi. Elikkä jos nyt haluaa tommosen pienen vahvistimen, niin mä Sound Digitali Evo 4.0 voin kyllä suositella, että on kyllä huomattavasti parempi tuohon Evo 2 ainakin verrattuna. Tai en tiedä, nythän tulee vissiin pian taas uusia, niin näitä pieniä, niin en tiedä sitten minkälaisia ne sitten on, mutta nämä ainakin, tai tämä Evo 4-sarja ainakin on omasta mielestä tosi hyvä. Suorot suorot on erittäin huonot, mutta niihin uusiin tulee vissiin paremmat suorot sitten siihen uuteen mallisarjaan, kun se ilmestyy sitten jossain vaiheessa. Niin siellä on sitten paremmat suorot, mutta muutenhan tuo onkin aivan hyvä vahvisti ja tosi näppärän kokoinen. Suosittelen. Morjens!